ei tullut yhtään yleisökysymystä tuolta striimin kautta, mutta nyt saa kysyä, kommentoida, mitä ajatuksia herästä. Voidaan jatkaa keskustellen tästä ja sitten hetken kuluttua saa hakea myös tuolta lisää kahvia ja aamupalaakin. Täällä on mikki. Haluaako joku kysyä tai kommentoida jotain? Kaikki on nyt sanottu, että ei kysyttävää enää. Moi ja kiitos, on ollut tosi mielenkiintoinen aamu. Olen Pylvänäisen Tiina tuosta Friendiltä IT-talosta ja ehkä nämä mielenterveysasiat, kyllä ne siellä vähän niin kuin kuplii varsinkin, jos työtaakkaa on paljon. Ehkä työn organisoinnissa on jokaisella aina vähän tehtävää, mutta mä jäin miettimään sellaista, meilläkin on hyvä työterveysyhteistyö ja on vakuutusyhtiöt ja vakuutukset mukana ja kaikkea, mutta kun näitä on suunniteltu vaikka työterveyden kanssa, niin tämmöinen lyhyt psykoterapia ei ole automaattisesti mukana osana työterveyssopimuksia, eikä niitä itse asiassa hirveästi tarjotakaan, niin tavallaan jäin miettimään, että ei meillä ole tällaista, että käy 20 kertaa tai tämmöisessä lyhytpsykoterapiassa, niin tavallaan, että meistähän se voisi lähteä, mutta yhtä lailla, että miten sitten henkilö, jos hänelle suositellaan tätä ja työterveys ei sitä tarjoakaan automaattisesti tavallaan työterveytenä, niin sittenhän me ollaan semmoisessa tilanteessa, että henkilö tarvitsee apua, mutta sitten tavallaan se ei ehkä olekaan siinä saatavilla. Niin kuinka tyypillistä se on, että tämä psykoterapia tavallaan kuuluu siihen, koska mä aloin miettiä, että meillä ei kyllä varmastikaan kuulu tässä laajuudessa, että on työpsykologiaa kyllä, mutta kuitenkin. Saat sä, Matti, sanoa? Joo. Mä voin vastata tuohon, että jo ensinnäkin mä lähtisin siitä, että just tämä jaottelu, joka toivottavasti tuli toskin selväksi, että silloin kun meillä laukee diagnoosi, niin silloin puhutaan hoidosta. Ja silloinhan vähän samaan tapaan, että jos on niin käsi poikki, niin sä et mene enää fysioterapiaa. Eli toi jaottelu, että meillä on suositusten mukaiset hoidot, että silloin se olisi se psykoterapia. Meillä on lääkehoito myöskin on käypähoitosuosituksessa, mutta pelkkä lääkehoito ei pitkäaikaisesti. Eli psykoterapia on se ensisijainen. No, tietenkään mä en voi ottaa kauhean, mä voin puhua vaan tästä oman yrityksen puolesta. Meillä on noin 600 ammattilaista, jotka kaikki ei ole siis psykoterapeutteja. Meillä hoitoon pääsee samana päivänä. Eli että jos otat etäyhteyden vaihtoehdoksi, joka siis oli, niin kuin muistatte, yhtä tehokasta, niin samana päivänä pääsee hoitoon. Tämä ei ole palvelulupaus, mutta jos on valmis siis tinkin. Sitten jos haluaa vähän niin valikoida sitä psykoterapeuttia, niin sitten voi olla, että menee viikko 2. Eli tämä on niin sitä meidän realiteettia. Sopimukset on lisääntynyt ihan tosi paljon. Tämä on semmoinen asia, mikä on vähän niin kuin, voisiko sanoa sillä bubbling under, varmaan meidän yhteiskunnassa ylipäätään. Tämä ei ole semmoista meillä niin uutta, siis mä puhun nyt Suomesta, ja siinä mielessä varmaan tämmöiset lyhyt psykoterapiapalvelut on ollut tietyllä tavalla niin kuin edelläkävijöitä. Ja sitten tämmöisiä kokemuksia, mitä yrityksistä on Porin kaupunki, ja meillä on monia muitakin referenssejä, jotka sitten on havainnut sen niin kokonaisuuden olevan tosi toimiva. Eli että meillä, niin kuin, mä puhun meidän puolesta, meillä siis nämä on aika laajalti käytössä. Jos sattumoisin olisi, että teillä on terveystalossa tämä työterveys ja kukaan ei ole sitä puhunut, niin mä toivon, että laitat mulle sähköpostia, niin se on niin vähän hämmentävääkin, mutta tietenkin tämmöistä ammattilaisten verkostoahan ei ole kaikilla toimijoilla käytössä. On semmoisia toimijoita varmaan, jotka tarjoaa työterveyspalvelut, joilla ei ole siis resursseja sit myöskään tähän. Että tässä lyhykäisyydessään, ja sitten vielä se, että tosiaan se valtakunnallisesti sitten tämä realiteetti valitettavasti on se, että meillä on niin hoitoihin ihan hirveät jonot. Se on tosi ikävää sekä julkisella että sitten tälleen Kela-kuntoutuspsykoterapiapuolella, että siihen varmaan semmoista reformia itse toivon niin todella hartaasti. Mutta se oli kiva kuulla, kun sä mainitsit, että teillä pääsee hoitoon, koska jotenkin oma mielikuva näistä
asioista on se, että jos sulla on joku mielenterveyden ongelma, että sitten sä oot niin kuin tosi yksin, että tavallaan sitten kuitenkin yksityiseltä saa sen avun, jos sitten pääsee työterveyden kautta tai sitten omalla rahalla tietysti. Niin mä mietin sitä, että se enemmän mä ajattelisin, se palautuu tähän siihen, että me ei olla, se palautuu musta siihen, että kun me tehdään lähes yksinomaan tätä lyhytpsykoterapiaa, niin silloin myös se ammattilaisten vapautuminen on nopeampaa. Eli että sille vastaanotolle tulee aikaa. Ja silloin me pystytään auttamaan useampia ihmisiä. Ja näin ikään. Ja se on kustannustehokasta, mä uskaltaisin väittää, ainakin valtakunnallisesti se on kustannustehokasta siinäkin tapauksessa, että se lyhyt psykoterapia ei riittäisi, koska silloin se kortti on katsottu. Sitten se ja siinä on jotain apua ehkä saanut ihminen. Just näin. Oliko meillä muita kysymyksiä? Siellä on yksi. Joo, mun nimi on Simo Kortessaari ja Virmaa Family Office of Love. Ja se, mitä palveluja teen, niin autan ihmisiä löytää rakkauden itsestään ja omaa elämäntehtävänsä. Ja kiitokset tuosta huikeasta tarinasta Linnanmäellä. Se on hyvä esimerkki siitä teidän tarkoituksesta. Ja mun elämäntehtävä on lauseena, että anna lapsen rakkautta kaikille. Ja se kuvastaa mun mielestä tätä hyvin, että jos me mietitään, että mitä se 3-vuotias lapsi, minkälainen se on. Ja sitten mietitään, että mitä meille aikuisena tapahtuu tai siinä välissä. Ja että mistä me saadaan se elämän ilo, joka on sillä 3-vuotiaalla se uteliaisuus takaisin. Ja nyt teille molemmille kysymys, tai kaikille 3 oikeastaan kysymys siitä, että mikä on se ydin ongelma tai haaste, että me ei olla niitä 3-vuotiaita edelleen? Aika hyvä kysymys. Mennäänpä syviin vesiin. Haluatko Mirva aloittaa? Miksi me ei olla niitä 3-vuotiaita edelleen? No jos mä nyt yritän vähän ehkä peilata noita meidän nuoria, että millaisessa tilanteessa he on, kun he tulee töihin, niin siellä alkaa olla aika monta palapelin palaa, joita ei ehkä vielä ihan osaa yhdistellä. Et siellä on se, että hei, mitä musta tulee isona, siellä on parisuhdejuttuja, ystäväjuttuja, sitten tulee uusi työ, jossa on uudet vaatimukset, ehkä vähän erilaiset kuin siellä koulussa, ei tulekaan Vilma-viesteillä sitä tietoa, on ehkä muuttanut pois kotoa, pitääkin yhtäkkiä hanskata se, että palkka ei mene pelkästään vain niihin mun kivoihin juttuihin, vaan siellä on kaikkea muuta. Ja sitten se yhteisö, vaikka se on voimavara, niin siinäkin on taas oma dynamiikkaansa. Niin mä luulen, että siinä on se, että sä et vielä hahmota sitä. Pienenä 3-vuotiaana sulla on vaan muutama palapelin pala, ja ne on helppo laittaa yhteen. Mutta sitten niitä tuleekin niin paljon, että sit silloin mä koen, että me voidaan sitten taas niin kuin HR:ssä tai työyhteisössä esihenkilöt olla auttamassa laittaa vähän niitä palasia edes paikalle. No mä voisin jatkaa se sitten tämmöinen psykologisempi otanta tähän asiaan. Eli jos mä mietin uteliaisuutta, uteliaisuushan on nykytutkimuksen mukaan yksi perustunne. Ja sitten taas toinen perustunne on ilo ja leikkimielisyys. Varmaan puhut näistä 2. Sitten meillä on monta muutakin perustunnetta. Siis perustunteet on systeemejä, joiden aktivaatio näkyy ihan meidän hermoston tasolla, jotka vaikuttaa merkittävällä tavalla siihen, että miten me koetaan, havainnoidaan ja suhtaudutaan maailmaan. Nämä 2 edellä mainittua perustunnetta on semmoisia, jotka aktivoi tämmöistä tutkivaa systeemiä. Kaikki muut demppaa sitä. Siis suru, aggressio, pelko. Se tekee meidän havainnoista hyvin yksulotteisia, kapeutuneita ja tämmöisiä mustavalkoisia. Useimmiten me suhtaudutaan asioihin silloin joko tai. Eli siis missään nimessä uteliaisuutta ei ole mukana. Uteliaisuus on jopa vastavoima sille. Tätä jatkaakseni, että me edetään hirmu erilaisessa maailmassa kuin mihin tämä on kehittynyt, tämä apparaatti, josta on kehittynyt siihen 10 neliökilometrin metsästä ja keräilyyn. Meillä tämä meidän psykologinen kokemusmaailma tämä on niin kompleksi, että me jatkuvasti meillä on riski
upota stressiin, upota niihin kokemuksiin, jotka on hirmu kapeita. Ja se, että me pystytään ylläpitämään niin tämmöisiä systeemiä, jotka on uteliaita ja näin edespäin, meillä täytyy olla aika positiivinen ja turvallinen olo. Ja hyvä kokemus siitä ympäristöstä. Sanoin, että tässä on niin hyvin, hyvin iso haaste, johon varmaan yksiselitteisiä ratkaisuja, niiden tarjoaminen olisi ikään kuin astumista tähän ansaan. Mutta mä sanoin, että tämä on niin ihan keskeinen haaste siinä, mitä me puhutaan vaikka psykoterapiasta. Me puhutaan jostain koetusta psykologisesta ongelmasta. Että miten me löydetään keinot, että me saadaan niin semmoista uteliaisuutta aktivoitua. Ihanat vastaukset. Mun tekee vielä niin kuin mieli omasta näkökulmastani täydentää, että musta tuntuu, että meidän niin kuin organisaatiokäsitys on aika lailla semmoinen niin kuin tuotannollis-taloudellinen, että me niin kuin yritetään ihmisiä johtaa vähän niin kuin margariinitehtaan opeilla, ja sitten me ei just pystytä huomioimaan sitä, että ihmisellä on se tunne-elämä, joka aina tulee työpaikalle, ja meillä on monenlaisia palapelinpalasia siellä ihmisen elämässä, jotka vaikuttaa aina myös siihen työhön. Ja sitten kun me yritetään survoa ihmisiä siihen yhteen pieneen muottiin, niin pidemmän päälle niin se ei ole mahdollista eikä edes järkevää. Ja meidän pitäisi ehkä tätä meidän niin kuin tapaa johtaa organisaatioita ja ylipäätään ajatella työelämästä, niin kääntää paljon ihmislähtöisemmäksi ja ymmärtää sitä ihmisten moninaisuutta ja sitä vaikka, että meillä on ne tunteet, jotka on aina siellä työssä läsnä. Että sieltä ehkä löytyisi sitten myös se 3-vuotias meidän sisältämme. Hei, ihania kommentteja ja kysymyksiä voidaan vielä jatkaa tässä kahvikupin äärellä, mutta lopetetaan tämä yhteinen pulina tähän. Kiitos kaikille, että olette olleet mukana, ja otetaan vielä pienet aplodit kaikille. Kiitos.